Oho. Vielä pötkötteli. Kovaan työn on tehnyt. Hyvä. Jaha. Tässä marinaadia laiteltava kataja oksalla vähän koppelon pinta. Sitä vähän kärväyteltiin tuossa hiilloksella. Ei oo Sannille mitään. Kattele se vaan siellä. Tehtiin tämmönen marinaadi siihen vähän variksen marjaa ja on siinä vähän puolukkaakin ja suolaa, pippuria ja paksu siivu voita. Tää ei pääse kuivahtamaan tämä. Siis sitten imeytyykö sitä miten paljon nahan läpi. Nahka on siinä oikein oppisesti kynitty ja kärvennetty. Pyssyy mehevänä. Syksy on alkanut mukavaan malliin kyllä Lintua on löytynyt ihmeen hyvin ja ne on ollut jo kessyyntynyt, ruvenneet pysymään haukussa, kun on tuolla täältä Keski-Lapista ylöspäin, niin on jo lehet tippunut puista. Pahin lehen lähtö, kun ohi, niin on ruvennut kesyyntymään nuo linnut. Ruvenneetkin pysymään haukussa, vaikka syyskuu on puolivälissä. Tänäänkin kävi sitten tuuri. Serkkupoika tuli toissa päivänä. Ja eilen oli vähän koppelohavaintoja, mutta en jäänyt haukkuun, kun aurinko paistui. Tänään sitten lähdettiin pikku rundi heittämään. Lännellä löytikin ukkometoja. Pääs serkkupoika sitten 308 pitkästä aikaa meto ampumaan. Ilmäisen ensimmäisen Lapin meto. Pääs poksauttamaan. Se olisi puolet kiintiöstä käytetty. Vielä olisi 3 lupapäivää jäljelle. Syksy mennyt hyvin. Yksi taljajousi tiputus ukkomettokorhaukkuun videolla ja vähän muunkinlaista tilannetta. Että on kyllä paras lintusyksy aikoihin takana, että saa nähdä mitä tässä vielä syksy tarjoaa. Tämä ilta tarjoaa ainakin mehevää koppelopaistia.